No moi, mä oon nyt pihalla kuvaamassa, tää on nyt ihme. Mutta se ei ollut tän videon aihe, että mä kuvaan pihalla, mutta sitä vaan tulin tässä ilmoittelemaan, että mä oon tehnyt semmosen Discord-palvelun tai semmosen sivuston, johon voi tulla mulle juttelemaan. Ja mä laitan linkin tuohon alas, niin voit tulla sinne laittamaan viestiä tai juttelemaan voice chatissa tai vastaavaa. Siellä on monia hauskoja, ihania ihmisiä. Monet nyt varmaan kysyy, että mikä se Discord sitten on. Lyhykäisyydessään se on vähän samanlainen kuin... Miten mä nyt sen selitän? Siis sillain, että sä voit jutella siellä niin kuin kirjoittamalla tai justiin puhumalla. Ja sinne voi tulla ketä vaan just ton linkin kautta, minkä mä nyt laitan sitten tohon deskiin. Ja tätä kautta mä haluan mahdollistaa niin kuin just teille katsojille sitä, että te voitte tulla juttelemaan mulle. Mä oon siellä päivittäin. Siellä voi laittaa mulle viestiä ja mä vastaan kaikille siellä. Koska mä tykkään kommunikoida paljon ihmisten kanssa, niin ajattelin sitten, että tommonen olisi hyvä. Tervetuloa sinne. Sen kanavan nimi on Psykoosit tulille, koska se on vähän tämmönen mun ja mun kavereitten inside-juttu tai tälleen. Niin ajattelin sit nimetä sen sillain. Mulla ei ollut sen kummempia tällä kertaa. Että tervetuloa ja jutellaan ja vastaavaa. Ja pakko sanoa, että täällä on oikeesti ihana ilma, vaikka tää on tämmönen aika synkkä, mutta silti on valosaa vielä 3 aikaa ja linnut laulaa ja vastaavaa. Ja muuten mulle kuuluu ihan hyvää. Jos tulee jotain kysymyksiä tai vastaavaa, pistää vaikka kommenttia tai IG:seen tai Snappiin tai vaikka Discordissa mä vastaan jokaiseen kysymykseen, mitä tulee. Mutta jottei tästä videosta tuu sitten sen enempää pitempää, niin nähdään Discordin puolella. Tervetuloa, jos haluat tulla ja moi moi!